Tervetuloa Jokikievariin, tuetun asumisen yksikköön Penttilän rantaan. Jokikievari on kohdennettu tukea tarvitseville ja itsenäistyville nuorille. Jokikievarille hakeudutaan sosiaalipalveluiden palvelutarpeen arvioinnin kautta tai osana lastensuojelun jälkihuoltoa. Jokikievarilla on 17 vuokra-asuntoa, noin 30–37 neliötä. Asuntojen lisäksi rapussa sijaitsevat yhteiset tilat, toimistotilat, varastotilat, pyykkitupa, saunatilat ja harrastetilaluola. Asumiseen kuuluvat kotikäynnit, verkostoyhteistyö ja ryhmätoiminnat asumisen suunnitelman mukaisesti. Nuoret harjoittelevat kotikäynneillä itsenäistymistaitoja ohjaajien tuella, kuten esimerkiksi kodinhoito, ruoanvalmistus ja virallisten asioiden hoito. Heippa ja nähdään!